No niin, täällä ollaan taas City Sky... City? Tää on melkein City Skylines. Tää on tommonen niinku... Subnautica, kyllä, Below Zero. Joo, viime kerralla me jäätiin tota... Oltiin etsimässä nikkeliä, ja tota... Me oltiin aika lähellä oikeat paikkaa, piti vaan mennä ihan saatanassa syvemmällä. Tosin kyllä nyt siellä ylhäälläkin varmaan oli. Kun me tultiin tämmöseen... ihme... hiton mestaan, ja tää nyt ollaan. Mä oon muutaman nikkelin löytänyt, mut kun tää näytti niin jännältä paikalta, niin ajattelin pistää kuulkaa nyt vähän nautusta peliin taas. Tutkitaan vähän tätä, mitä täällä on. Täältä löytyy myös tommosia ihme palluroita. Ne on tommosia itiöitä. Ja niitä voi käyttää johonkin. Johonkin voi käyttää, joo. Mut tää on kyllä aika siistin näköinen paikka. Ja tosiaan nikkeli... oli ihan semmos niinku... niitä ei löyty näistä hiton palleista. Ne oli vaan sillä niinku ihan... ne vaan oli. Okei, mennään tänne. Katsotaan mitä tässä löytyy. Onks tätä muut siistiä? Esimerkiksi tossa on nikkeliä vissiin. Joo. Okei, mitäs meillä on tää? Tää on tommonen runkkipunkki. Päästäks mitään mihinkään? En tiiä. Näyttää vähän siltä, että ei varmaan päästä. Ja sit täältä on löytynyt myös timantte, mikä on ihan kiva. Okei, täältä ei varmaan pääse muualle. I think. Mikä ihme tuo on tuo maassa? Olennon muna. No let's take that. Siinä olisi toinenkin. Minkähän olennon muna se on? Skannataas tommonen. Tuo näyttää vähän lapamadolta. Okei. Okay. Let's go! Let's. Meidän kone on saanut vähän damakea muuten. Huomasin just. Tutkitaan nyt tää mesta tällä ihan semi-hyvin. Jos tätä vaikka löytyis jotain. Siinä on timantti. Haluatko mä timanttia? Paljon mulla on timanttia mukana? Mulla on yksi vaan. Napataan niitä muutama. No otan tosta yksi rubiinikin. Jos me vaikka tarvitaan niitä. Pitäis vähän valoja pois. Täällä on niin hieno valaistus. Niin... katsotaan nyt se. No tuossa on seinää ja siellä on seinää. Siinä on rubiini. Ja kyllä veikkaan, että meidän rupeaa toi nikkeli pikkuhiljaa riittämään. Niitä on joku 10 kappaa. No ei ihan 10 oo. Hei, täällä on juttu. What is this? Why is it in here? Onks tää joku... moro. Joku niiden juttu täällä lähellä. Okei, alaspäin päästään. Näkyyks lisää noita? Oliks tuolla? Tuolla on. Seurataan noita. Pitäisikö me korjaa tää vekoti? Okei, mä veikkaan, että me pitää mennä tänne päin, koska täällä on tommonen happijuttu. Mut en tiiä. Tuolla on joo. Vois ihan läpää korjata näin. Noin. Okei, tuolla on tommonen.
kumpaan suuntaan me halutaan. Tonne vai tänne? No mennään tänne. No näköjään oli oikea suunta. Okei, mitä siistiä täällä on? No ainakin timanttia. No inventory down. Okei. Onks mä käynyt tän? Mä sain käynyt tän. Eiku onks tää se yks mesta? Ei saatana. No tää on tää... Joo, kyllä mä täällä on käynyt, mut mitä helvettiä? Joku muistikuva, että on ollut joku hirveä kuumotus, kun ollaan käyty jossain, mutta... Joo, no joo. Täällä oli varmaan sen toi... Mitäs mut puuttu niistä? Niin, luuranko oli varmaan täällä. Tai niinku saatiin skannattua tosta. Mitä meiltä puuttu? Meiltä puuttu elimet. Okei. Okay. Selvä. Miten mä niinku muista? Joo, kyllä me täällä ollaan käyty, aivan. Me taitettiin tulla, tultiinko Sea Glidella tänne näin? Se voi olla, me tultiin Sea Glidella tänne. Kuumotettiin tota noin. Sehän mennessä vetää sähkösokit. Mutta raittiralla. No sit me varmaan voidaan mennä. Voidaan mennä pois. Mennä pois. No tää on kyllä siisti paikka. No. Hetkinen, miten päin mä nyt oon? Nyt ollaan oikein päin. Jaa, mistähän me päästään ylöspäin? Kun tarvittiin tulla. No mennään tänne. Ei pääse sieltä mihinkään. Okei. Okay. Hoppista. Ylöspäin pitäis päästä. No täältä me päästä. Tää on varmaan se tota yksi, mitä tutkittiin silloin viime jakson lopussa. Missä on se Delta, eiku Omega Station vai mikä se on. Okei, nyt tää Omega Station lähtee, kuulkaa, baseen päin. Saadaan tehtyä toi... syvyyspäivitys. Mä kyllä katon yhden jutun vielä nopeasti tästä. Mikä toi oli toi? Mulla oli joku... Kuitu. Tekokuitu. Kierrekimpale. Mistä näitä kierrekimpaleet sai? Spiral Kimbles. Subnautica. Wiki. Spiral. Onko se Spiral Plantti? Ei, tää on ihan väärä peli. Onpa huonoja. Tosta below zero. Katsotaan tuota.
Spiraala. Okei, on se. No, no joo, joo, tommonen. Se on niinku jonkun tatin tai tommonen sienen näköinen omituinen plant. Mistä niitä varmaan saa? Ja niitä löytyy Deep Purple Ventseiltä ja Tree Spiders. Missähän toi? Me ollaan varmaan lähellä tota... Tota... Purple Ventei, Deepeä. Lähellä varmaan. Tsekataan nopeen vielä tosta. Niitä tulee sit samaa reissua katsottua noikin, niin... Niin. Deep. No tossa on Purple Vents tossa, no ja sit varmaan tuolla, juu. Katsotaan, jos löydetään. Mennään tänne. Base on tuolla. Se on vähän niinku tuolla päin se. Mennään sinne. Töks. Katsotaan tässä matkalla, jos törmättäis vahingossa semmoseen spiral planttiin. Jos vaan... Aha! Moro! Otat sähköä, mä lähden menemään heipaa! Ja onko se taas joku semmonen luolasto, mihin pitää mennä? No, varmaan selvii joskus. Ja täällä on näitä näin. Ja olisiko tuolla? Mennään tästä alas. Joo, nää on aika deepi shitti. Ne ei kyllä kovin deepi, mutta on aika shitti. Okei, näkyykö täällä spiraali härdellei? Onks tää vielä venttejä? On. Mikähän tämä onkaan? Joo, telakointiasema. Se meillä varmaan oli jo. Tai siis onkin, kyllä mä sen muistan. Hei, täällä on tommonen. Mitäs osi teillä? Hevosvoimien päivitys. Onko näppärää? Moro! Anteeksi, mulla on inventaario täys. Muuten kyllä ottaisin. Okei, sieltä sai vain yhden. Olisiko täällä tehdä toinen pesä jossain? No en tiedä, mä näitäpä. Täällä on tommonen. Niin mennään tänne päin. Joo, tossa on seuraava. Joo, täällä ollaan salee käyty kans, joo. Niitä on tää mesta, kyllä. Onks tää nyt niitä spiraalijuttuja? Hei, tässä. Miten mä heitän pois? No inventaari ihan tupaten täynnä. No heitän kvartsi, kun niitä löytyy kaikkialta. Timantti mä vit heittää. Olennon munaa. Syödään tossa vaikka tollanen. Onks mun kaksi puukkoa? No en mä tiedä. Lyijyy. No heitän pari lyijyy menee. Skannataas toi kierkkasmi. Joo. Kuis paljon se vielä tilaa yksi tommonen juttu. Okei, hyvä, se vie vaan yhden. Napataan sitten vähän lisää sitten. Tosta noin. Very bueno.
okei, nyt meillä on kaikkea, mitä me halutaan. Ja me varmaan saadaan ehkä kasvatettua säkällä. Tästä näin. Sitten meidän himas. Nyt me mennään kotiin. Ai mut hitto, siellä on niitä saatana hevosvoimapäivityksiä. Haluaisin miettiä vielä yhtä semmoista. No katsotaan, jos nopeasti löytyisi joku. Joku mesta, mistä voisi löytyä. Jos tää vaikka olisi niitä... Covereita. Heikosti näkyy. Tuolla on tää sama varmaan, missä oltiin äsken. Olisiko siihen tullut uusi? Nop. Täällä on lisää näitä kavereita. Hienon näköinen töttörä. Tuolla. No missä saatanassa me ollaan? Heittoistuin. No tämmöstä. Heittoistuin. Joo. Tosta kevyt semmonen. Ja noin lisää niitä. Jos niitä saa skannattua. Saa. Vaikka mä sanon, hetkinen, mitä helvettiä? No en mä tiedä. Okei, missä teet nyt on? Tuohon mä varmaan tulin. Katsotaan toi ihan varmaan ton pikku nyppylän takana yksin pesä. No ei ollu. Täällä on yksi. Joo siinä. Vai se vaati vaan yhden vissiin sit. No toki. No ei siinä mitään. Lähetä menee. No tossa vielä yksi, katsotaan mitä niillä on tarjottavana. Oh, nice! Eikö oliks muuten? Ei ollut vielä. Yksi tar... Toimi kyllä etitään, saatana. Ellei siihen jäänyt toista palaa. Ei jäänyt. Okei, erittäin suuren kapasiteetin yksikkö. Kapasiteettiyksikkö. Mä taisin ajaa jonkun päälle vahingossa. Missä meillä on? Jos niitä ei ihan niinku silleen kovin nopeasti löydy, niin me eikö varmaan hirveän kauan etsiä. Kyllä pitäisinkin toi... No... Kapasiteettiyksikkö pitäisi etsiä, kyllä se on ihan jees. Hän nyt hävis ne pesät täältä. Onks mä nyt tossa ylempänä?
kops. Okei, me ollaan näin korkealla, ei tää varmaan enää oo niitä. No joo. Mennään kotiin päin. Täällä on valo. Täältä päästään sinne varmaan mestolle, joo. Tähän kasveisiin, mutta siinä omega-mestolla oli. Full speed ahead vaan. Meillä on mennyt aika hyvin sähköä tää reisu. Toi boosti näyttää käyttää aika hyvin. Aika hyvin kamaa. Käyttääkö se 2% aina, vai mitä sä käyttää? Tuo 48, ei se 1% vaan. Se hevosvoimapäivitys kyllä on, se kuulostaa ihan hyvältä. Pystyykö mä tekemään muuten niitä parempia voimakennoja? Vois kattoo. Oh, sticky kiss, mitä vittu? Mä joskus vuosia sitten tullut viimeksi tommonen. Okei, okay, home sweet home. Taas jälleen kerran. Welcome aboard, Captain. Katsotaan se syvyysjuttu mukaan. Ah, no, syödään tosta vähän ruokaa. Tommonen. Juu. Käydäs kattomaan tuo pihan nopea. Saadaanko me kasvatettua sitä romua? Tätä näin. Joo, saadaan erittäin näppärää. Heitä sen 2. Vaari sinne kasvaa. Tarvitaan nyt sitä kyoniittia. Sitä oli jossain. Missä meillä on täällä? Sitten me tarvitaan se kuituteräsharkko. Niin tästä vähän romuu pois itse asiassa. Noin tonne. Noin. Ja nyt me saadaan päivitetty meidän syvyysjuttu. Okei, mitäs toi... Missä mä voin tehdä sen hevosvoiman päivityksen, vai mikä vittia olikaan? Okei. Johdatussarja, voiteluaine ja litium. Kuulostaa ihan kivalta. Päästään vähän nopeampaa. Voitais katsoa, jos saadaan tehtyä semmonen. Kyllä meidän pitäisi saada tehtyä. 1000 metriä, aika nice. Okei, otas noin. Irrota kaikki.
saamme tehty ioniakun. Siihen menee litiumi, hopeta, kulta ja ionikuutio. Alright. Sitten tuohon menee 2 ionikakkuu. Jees, jees. Voisi kyllä tehdä tollasia. Muutaman jossain vaiheessa. Mutta nyt mä haluun sen... hevosvoimapäivityksen tuota. Ehkä voiteluainetta. Sitten mulla varmaan ehkä Jackal on. Olisiko ollut täällä ekas? Joo. Sitten olisi litium. Sitä meillä on. Ja sitten on johdotussarja. Oliko se kumpi niistä? Oliko se edistynyt vai ihan normi? On se tommonen niinku edistynyt. Mutta tarvitaan kumminkin opeeta, kultaa, kuperijohtoa pöytäkoralliin. Pari piuhaa. Opeeta. On pöytäkoralli täällä jossain. Kultaa. Opeeta oli. On tossa kultaa. Ei täällä ollut vähän väärää kuparia. Jostain syystä mennään. Otetaan se pois. Sitten hopeeta tosta. Noin. Tehdään tommonen... johdutussarja tosta noin. Ja sitten tarvitsen mikrosiru tosta. Sitten tommonen. Noin. Eikö se oli tää? Very cool. Käydään testaa saman tien, miten nopea se menee. Tässä olla maksimit 4 näissä päivityksissä, juu. Okei. Mennään kokeilemaan. Toivottavasti se on ihan kunnon lisäys tuohon vauhtiin. Meneekö tää kovempaan? Haloo? Meneekö tää kovempaa? No en tiedä. Jos menee, niin menee kyllä tosi paljon vähemmän hitaasti. Vähemmän joo semmoista suomea tänään. Tää lukee kuinka paljon se antaa boostia. Okei. Okay. Nyt meillä on kaiken näköistä siistiä siellä. Tosta puuttuu harmillisesti yksi. Yksi tommonen juttu. Tästä tää saadaan hyppymoduuliin. Proon suittiin vaikka kaiken näköistä siistiä. Se oli vaan niin kömpelö toi Proon suittiin. Mä en oikein hirveesti tykännyt. Mä en täälläkin pysty tekemään. Mitäs noi majakat? Kupari ja titania. Niitä kyllä vois tehdä pari. Pari jossain vaiheessa. Joo, mut pistäis noin meidän kamat pois tuon taskusta. Hetkinen, tonne noin. Ei käyny, ei kyllä mahu mihinkään. Otas noita ionikuuntelut muutama tuu pois. Sinä et mene sinne. Magnetiitti menee tonne. Nikkelit menis varmaan tänne, mut kun ne mahu. Otetaan noin ionikuutiot kaikki tuolta noin ja pistetään nikkelit sinne. Se on hopeeta. Kultaa. Uparit oli täällä vissiin, joo. Sitten toi piuha tonne. Pistäis noin akut lataukseen. Noin. Mitäs muut meidän nyt täällä? Timanttia rubiiniin. Niin, meillä on nyt oleellinen muni, niin pistetään ne tänne. Pitäis melkein tehdä se... Eiks meillä oo se, että... pystytään tekemään se semmonen hidon juttu. Se kalainen, siinä on suihkut kaikki. Se on varmaan tää sisämoduuleissa.
vai sisäosissa. Joo, eristyssäiliö, lasi ja titani. Mä pitää tähän... Pystyyköhän se tekemään tommosen ison kämppään? Tämmösen. Missä se on tuo? Ei varmaan, pitää olla varmaan semmoisessa pyörää. Joo. Meidän pitää varmaan tehdä pyöreä huone tänne johonkin. Mitäs siihen tarvitaan? 6 titaania. Mitä tää tarvii? Titani harkkoo johdossa sen lasiin. Okei. Joo, mut hei. Voit itse asiassa sitten tää taas tähän näin tää episode. Saatiin mitä haluttiin. Saatanasti kaikkea siistiä. Okei. Mitäs me sitten tehdään? On taas kysymys seuraava. No ainakin niitä ioniakkuja, hiton ioni noita kennoja, mitä nyt onkaan. Niitä voisi tehdä muutaman. Ja sitten tota... Mitäs muuta? En tiedä. Jotain tehdään. Mut se selvii ensi kerran, mitä tehdään. Tää episode jää tähän näin. Nähdään taas ensi kerran. Kiva, kun katsot videon ja sillä ei muuta kuin, että nähdään taas ja moro moro.